espanjalaisjoukkue Club Montaniek tulee sitten kolmanneksi viimeisenä vuoroon tässä alkukisassa. Liikkeelle. Tämä joukkue on Espanjan mestaruuskilpailussa ollut hopeamitalisten joukkue. Espanjassa on myös poikia, miehiä mukana muutamissa joukkueissa voimistelemassa. Vaikka täällä heitä ei kyllä ole mukana yhdessäkään joukkueessa, mutta myös Belgialla on ollut miespuolisia voimistelijoita. Eli lajisäännöt sallivat myös pojat tai miehet mukana. Kyllä täällä arvokisoissa ei ole ollut. Ja IFAKin hallitus käy parhaillaan keskustelua tulevaisuudesta, että tuleeko mahdollisesti jossain vaiheessa ihan omia sarjoja sekä joukkueelle tai miesten joukkueelle, ja etenkin Aasiasta on tulossa jopa ihan miesjoukkueita mukaan. Mielenkiintoista nähdä. IFAKin hallitus haluaa olla tasa-arvoinen eikä ainakaan kieltää tätä mahdollisuutta. Ihan tänne kärjen tuntumaan ei tämä joukkue yllä, että näistä vaikeusosat jäävät hiukan vajaiksi, eikä niitä korkeimpia osia tämä joukkue saa. Eli hypyt jäävät hiukan vajaiksi ja tasapainot jäävät hiukan vajaiksi. Eli se vaadittu spagaattilinja jää puuttumaan. Hyvin dramaattinen koreografia Espanjan joukkueella. Näin siis Club Montaniek, joka on kilpailut 4 vuotta tässä kokoonpanossa. Ali. 2 joukkuetta on vielä tulossa ja seuraavaksi nähdään sitten todella kova joukkue, kun Bulgarian maajoukkue astelee tuonne suoritusvuoroon. Eli huomiset asemat sitten määrittävät tämän joukkueen jälkeen. Ja joukkuevoimistelussa todellakin kilpailujen yhteispisteet lasketaan.